No niin, eilen saavuttiin Perthiin, Singaporesta tavattiin paikallistuotanto täällä ja ajettiin sitten siitä Perthistä 500 kilometriä Albaniin. Lähdettiin katselemaan mestoja saman tien oikeastaan, kun tultiin tänne. Alue on aika haastava, ei hirveän korkea, mutta tosi leveä. Puhutaan 10 kilometriä leveästä installaatiosta. Saatiin tosi paljon tietoa, mistä saan tänään lisää siitä tietoa myöskin tästä, että millainen historia täällä on. Tämä on poikkeuksellinen paikka siinä mielessä, että silloin kun tänne on britit tullut tänne, niin tämä on harvoja paikkoja, missä on aboriginaalien kanssa tehty yhteistyötä. On jopa ensimmäinen kapteeni, ketä tänne on tullut 200 vuotta sitten, on haudattu paikallisen aboriginaalipäällikön viereen. Ne on haudattu vierekkäin, että se yhteistyö on ollut niin läheistä, mikä on poikkeuksellista Australiassa. Sieltä löytyi tematiikkaa nyt tähän kokonaisuuteen, mitä lähdetään, että tämä on ainoa alue, missä on tämmöistä verijuurta, syödään, käytetään maustena ja sillä on pitkä historia myöskin aboriginaali yhteisössä ja siitä tuli tämmöinen ajatus, että tehdään tämmöiset juuret tämän laguunin päälle ja sitten lähdetään värjäämään näitä, todennäköisesti vihreällä lähdetään värjäämään sitten tätä vuorta. Siitä päästiin liikkeelle, käytiin varmaan 10 eri paikassa lokaatiossa katselemassa pikkasen mestoja. Hieno mesto tästä eteenpäin.